Tervehdys. Olisi tiedossa renkaan vaihtoa. Eturenkaaseen iskeytynyt tällainen leveäkantainen naula, tai mikä lienee niitti, joka tyhjentää hiljakseen tuota eturengasta. Se pitäisi paikata. Mutta sitä ennen pitää vaihtaa tilalle toinen rengas, että voi viedä tuon yksittäisen renkaan korjaamaan. Ei se paljon vuoda, mutta vuotaa kuitenkin. Ja tuonne jos lähtee repimään irti, niin sit se varmasti vuotaa ihan kunnolla. En ole ennen käyttänyt tätä minun keskiluokan Milwaukee pulttipyssyä 12 amperitunnin akulla. Tämä akku on ollut käytössä lähinnä lehtipuhaltimessa, jossa se antaa tosi pitkän käyttöajan. Katsotaan miten se toimii tässä rengashommissa, että onko siinä huomattavasti lisäpotkua. Ei hirveästi tuottanut tuskaa. Nämä transporterin pyöränpultit tahtoo jumiutua aika tiukkaan, niin tavallaan kiristyy itsestään ja niitä ei tahdo saada kuin pitkällä vääntiöllä auki. Ei toimi edes tuommoinen keskiluokan pulttipyssy näissä, mutta kyllä mä uskoisin, että tuommoinen 12 amperitunnin akku, niin se toimii oikein hyvin pulttikoneen kanssa. Joo, eipä siinä mitään, vaihdetaan tilalle toinen All Season M plus S rengas. Tulee ajeltua näillä nastattomilla aika paljon. Joku tykkäsi, että siihen pitää tuo yksi nasta laittaa kuitenkin. Kuka lienee? Ei ole ihan ensimmäinen kerta. Joskus omalta pihalta löytynyt noita ohutlevyruuveja. Ne mukavasti taittuu alle ja tunkeutuu renkaaseen. Tätä en tiedä mikä tämä on. Ei ole varmasti omasta pihasta. Se pitää viedä korjaamalla. Kävin eilen ostamassa Motonetista tämmöisen vanteen asennustapin. Tämä helpottaa tuollaisten vanteiden asennusta, joissa on syvällä tuo pultti, eli sitä vaikea saada pyöriteltyä paikalleen ilman konetta. Mulla oli joskus vakiovarusteinen tällainen muovista tehty vuosimalli 90 Audissa. Se oli aika hitsin kätevä. Joku vuosi sitten ostin tällaisen eBayn kautta tai jotakin, jostakin sieltä. Mutta siinä oli kierre jotakin 1.25, kun oikea kierre Audeissa ja Volkkarissa on 1.5 millin nousulla. Eli tämä toimii tässä käytössä. Joo, taidan jättää tämä ahertamisen kuvaamatta. Mulla on olkapäässä pieni vamma ja tämän punnertaminen vaatii vähän temppuilua, jotenka katsotaan sitten mikä on lopputulos. Kiitoksia kun pysyit kanavalla.